Ketkä on top 10 NHL-pelaajat tällä hetkellä? Mä tykkään joka NHL-kauden jälkeen miettiä tätä asiaa. En yleensä ole tehnyt sisältöä aiheesta, mutta sit mä näin tän. Sportsnetin top 25 NHL-pelaajalistan, joka oli aivan kammottava. Barkov siellä 9, Hellebuyck 10, Reinhardt ei ollut edes listalla, mutta Ovechkin oli jostain syystä siellä 15. Tää oli niin älyttömän paska lista, että mun on pakko tehdä oma. Mun listan kriteeri on helppo. Ensi NHL-kaudeksi, eli 25-26, jos mä olisin NHL-joukkueen GM, kenet pelaajat mä haluaisin mun joukkueeseen. Mulla on 4 isoa asiaa, mitä mä mietin tässä. Pelaajien ikä, saavutukset, nykyinen pelin taso ja potentiaali. Siellä 10 on David Pastrnak. Kaveri on tehnyt 3 kautena putkeen yli 106 pistettä, 3 kautta siitä 61 maalia, 4 kautta putkeen yli 40 kaappia. Ja se mitä mä myös arvostan on se, että Pasta ei ole missannut peliäkään NRissä näihin viimeiseen 3 kauteen. Pasta on NHL:n parhaita maalintekijöitä ja yksi huomio, mitä kannattaa ottaa huomioon, on se, että viime kaudet Pasta on pelannut tosi kapeassa Boston joukkueessa, jos puhutaan hyökkäyspään talentista, joka nostaa mun kirjosmiehen arvoa. Heikkouksista puolustuspeliä en nyt lähde Pastan kohdalla nostamaan, vaikka siellä välillä on aika laiskaa tekemistä, mutta ei se ole niin riippakivi siihenkään suuntaan. Ja luulen, että toi tietty laiskuus johtuu omaan silmään enemmän siitä, että hyökkäykseen on niin paljon Pastalla vastuuta. Välillä Pasta myös vähän hukkuu pelejä sisällä, eikä ole samalla lailla play driveri, niin kuin nämä listan ylemmät pelaajat, siksi ei ole korkeammalla, mutta kuitenkin siellä 10 ja tämän listan toiseksi korkein laituri. Sija 9, Sidney Crosby. Tää on ensimmäinen vuosi ikinä, kun Crosby ei ole mun top 5. Mä luulin oikeasti, että niin kauan kun Crosby pelaa, niin se tulee olemaan mun top 5, mutta ehkä tää kertoo vaan NHL:n todella laajasta tasosta tällä hetkellä. Jos yksilötaidosta puhutaan, niin musta tää on NHL-historian parasta aikaa. Mutta Crosbyin 3-kertainen Stanley Cup-voittaja. Crosby on fiksuin jääkiekkoilija, jonka mä henkilökohtaisesti, jonka mä oon ikin nähnyt pelaavan jääkiekkoa. Pavel Datsyuk on ainoa pelaaja, jonka mä voin heittää samaan kategoriaan. Mitä mä käytännössä tarkoitan tällä on se, että aina kun mä katon Crosbya, musta kaveri ei tee ikinä huonoja ratkaisuja. Hockey IQ on aivan toisella planeetalla. Tuntuu, että Crosby sijoittuu aina oikeaan paikkoihin, tietää miten erilaisten pelaajien kanssa pitää pelata ja osaa adaptoitua ihan sama kenen kanssa pelaa. Jos mun omasta lapsesta tulee joskus sentteri, niin sit me katsotaan kyllä yhdessä Crosby-filmiä. Ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa Crosbysta. Ainut syy, miksi se ei ole korkeammalla tällä listalla, on se, että ikää tulee elokuussa täyteen 38 vuotta. Ja vaikka Crosby on paras jääkiekkoilija, ketä mä oon ikinä nähnyt jääkiekossa 38, rupeaa olemaan aika paljon ja vaikea sanoa, kestääkö fysiikka. Mua harmittaa ihan helvetisti, että tämän vuohen viimeiset pelivuodet on mennyt aivan susipaskos Pens-jengeissä. Oliko siinä tarpeeksi Crosbysta kehuja? Mennään eteenpäin. Numero 8, Quinn Hughes. Mä sanon suoraan, että pitäisi olla varmaan korkeammalla tällä listalla. Makarin kanssa Hughes on käytännössä muovannut puolustajan paikkaa uusiksi NHL:ssä. Kaverin liikkeellä ja kiekollisella pelillä. Hughes on ollut viimeiset 2 vuotta omissa papereissa NHL:n top 5 arvokkaimpien pelaajien joukossa omalle joukkueelle, ja 5 taitaa olla ihan liian kepeästi sanottu. Syy miksi Hughes ei korkeammalla suoraan sanottuna on se, kuinka paljon mä arvostan sentterin paikkaa jääkiekossa, ja mä vain kylmästi ottaisin nämä tulevat pelaajat listalla mun oman joukkueeseen ennen Hughesiä. Ehkä pakin paikalta toi 178 cm. Mittakin vähän jännittää mua. Numero 7, Auston Matthews. Ai että. Tää on vaikein pelaaja mulle listata, koska niin kuin tiedätte, Papi on mun lempipelaaja ja mun on niin vaikea katsoa tän jätkän potentiaalia ja kykyjä ja olla laittamatta sitä top 3 tällä listalla, mut mun on nyt oltava mahdollisimman objektiivinen. Matthewsia mä oon tietenkin seurannut tältä listalta eniten, ehkä Crosbyn lisäksi. En mä voi Matthewsin playoff-näytöillä laittaa sitä korkeammalle kuin sijalle 7, vaikka mä kuinka haluisin, en mä voi. Puhutaan vahvuuksista ensin. Matthews on nyky-NHL:n paras maalintekijä, 69 maalia kaudella 23-24. Matthewsilla on NHL-historian 5. korkein maali per peli tahti ja korkein NHL:n nykypelaajista. Kyllä. Tän lisäksi Matti on loistava omiin. Top 3 selkkiäänestyksessä pari kautta sitten. Sama kaus kuin Herra teki 69 maalia by the way. Kiekollinen peli on loistavaa. Väitän, että käsisilmäkoordinaatio on NHL:n parhaita, ellei paras. Kokoakin on kivasti. Ja Matthews on parhaimmillaan ihan uskomaton play driver ja kokonaispaketti sentteripaikalla. Ja nyt niihin heikkouksiin, jota ei periaatteessa pitäisi tällä jatkalla olla, mutta kuitenkin jostain syystä on ollut koko uran ajan Matthews hävii liikaa matseen sisällä. Matthews on yksi harvoja pelaajia tällä listalla,
jolta sä voit katsoa vaikka 2 erää matsista ja käytännössä olla huomaamat kaveria. Ja sattuu sanoo, mitä isompi paikka, niin sitä enemmän tätä on tapahtunut. Mistä se johtuu? Mun silmän syy on mentaalinen, koska Matthewsilla on sit taas niitä iltoja, missä kaveri tekee ihan mitä haluu, tulee oikein hakea sitä kiekkoa jengin lavasta koko ajan ja jatkuvasti pelattavissa, hakee vetoi, pelaa maalipaikkoja muille, dominoi omissa. Ja näinä iltoina, mitä tulee ehkä noin 20 per kausi, mä väitän jopa, että Matthews saattaa olla NHL paras pelaaja. Esimerkkinä mä heitän nyt Four Nations-finaaliin Kanada-USA, missä oli käytännössä kaikki maailman parhaat pelaajat kentällä. Ja jos te oikeasti katoitte sitä peliä, tiedätte, että Matthews oli sen pelin paras pelaaja ensimmäiset 3 erää. Ei puhuta siitä, mitä jatkoajalla tapahtuu. Ongelma nyt tulee siinä, että tätä dominoivaa niin sanottua Alpha Matthewsia ei näy tarpeeksi tasaisesti. Ja se toinen puoli kolikko on se, että yhtäkkiä voi tulla matsi, missä Matti luopuu kiekosta ihan liian nopeasti, ei oikein hae tonttia ja vähän ui siellä peli ulkopuolella ja hukkuu matseista. Ja se on tosi raskasta isona fanina kattoo, kun tietää sen potentiaalin, mikä siellä taustalla piilee ja jota välillä näkee. Joka on 191-senttinen sentteri, NHL-historia paras maalintekijä siltä pelipaikalta, joka puolustaa parhaimmillaan selkketasolla. Ja mä todella toivon, että Matthews tulee elämään siihen potentiaaliin, joka minä ja moni muukin tässä ajassa näkee. Ja se potentiaali ei ole NRin 7. paras pelaaja, se on jotain paljon enemmän. Oho. Numero 6, Leon Draisaitl. Todella samanlainen pelaaja fyysisesti kuin Matthews, mutta pelaa aika eri tavalla. Myös yksi NHL:n parhaista maalintekijöistä 4 yli 50 maalin kautta. Mutta mä näen Dryan silti enemmän syöttö ensin mentaliteetilla olevana pelaajana, joka kertoo noilla maalimäärillä aika paljon. En tiedä, ootteko ikinä nähnyt Draisaitlin syöttömiksejä tubessa, mutta suosittelen jokaista ainakin nopeasti katsomaan tämän videon jälkeen, jos ette oo. Kaveri löytää ihan käsittämättömiä välejä ja väitän, että Drylta löytyy NHL:n paras rystypassivalikoima. Hyökkäyspäähän siis täyspaketti ja NHL:n toiseksi eniten pisteitä viimeisen 5 kauden aikana kertoo aika paljon. Ja toisin kuin Matthews 2 Stanley Cup-finaalia putkeen ja tehot playoffeissa kertoo, että Dry on suorittanut samalla tasolla kun kaikki marmorit on pöydällä. Syy miksi mulle ei mene top 5 on täyshaluttomuus puolustuspäähän, joka on kuitenkin 50% tästä lajista. Dry on itse asiassa ollut analytiikoilta yksi NHL huonoimmista hyökkäjistä puolustuspäähän koko uransa ajan. Mä vähän annan anteeksi tätä, koska se rooli hyökkäyspäähän on ollut niin iso, mutta ei kuitenkaan mene mun top 5. Siellä 5, Nikita Kucherov. Mä heitän teille nyt kyselyn. Arvatkaa monta pistettä Kucherovilla on viimeiseen 2 kauteen NHL-runkosarjassa. Eli se on pelannut 159 peliä, monta pistettä on Kucherovilla. Saatte 3 sekuntia. 1, 2, 3. Oikea vastaus on 265. Siis 265 pistettä viimeiseen 2 kauteen. Aivan hävytön määrä ja koko NHL:n korkein lukema. Kucherov on NHL:n paras ylivoimapelaaja itelle. Parempi kuin McDavid jopa. Se tyyli, miten Kutch pelaa oikeeta siipeä, on hävytöntä. Se on itse one-timer ja laukaisuuhka. Ja samaan aikaan löytää joka ikisen passin. Oli se sit keskelle, tolpalle, one-timerille, ihan minne vaan. Ja hauska juttu Kucherovissa, joka tietyllä tavalla on saanut mut nauraa ja tykkää Kucherovista on se, että kaveri näyttää siltä välillä, että ei edes yritä. Siis Kucherov vetää käytännössä koko aika semmoista puoliukuu kentällä ja saa kaikki muut kentällä pelaa hänen temmollaan, joka on ihan älytöntä, enkä mä keltain nyky NHL:ssä nähnyt mitään samanlaista kykyä. Edelleen syy, miksi ei ole korkeimmalla, on puolustuspelaaminen, vaikka se onkin ihan vähän parantunut viime vuosina. Se tietynlainen laiskuus on kuitenkin syy, miksi 4 seuraavaa pelaajaa on mulla Kucherovin edellä. Mainitsen kuitenkin vielä loppuun Kucherovin 2 Stanley Cupia, mutta seuraava pelaajalistalla joukkueensa johdolla on pitänyt Kucherovin 0 maalissa viimeisen 2 playoff-kevääseen. 4. listalla on Alexander Barkov. Tää tuntuu oikeat paikat Barkoville, hallitseva 2-kertainen Stanley Cup-voittaja, selkeä voittaja, ensimmäinen suomalainen kapteeni, joka on nostanut Stanley Cupia. Mä oon kuullut kommentteja, että Barkov olisi NHL-historian paras suomalainen pelaaja joltain ihmisiltä.
ei mun mielestä missään nimessä vielä voi impaktilta suomalaiseen jääkiekkoon tai ylipäätään statukselta mainita vielä esimerkiksi Selänteen kanssa samassa, mutta ihan puhtaasti pelillisesti Barkov on kokonaisvaltaisin suomalainen NHL-pelaaja ikinä, ja se on fakta. Ja en mä koe, että suomalainen pelaaja olisi ikinä ollut näin korkealla tällaisella listalla, kun Barkov on tällä hetkellä itsellä. Mulla menee lähelle samaa kategoriaa Crosbyn ja Datsykin kanssa, kun mä puhun yleisestä peliälystä pelaajalla ja kuinka korkealla se voi jollain olla. Täydellinen kahden suunnan sentteri. Se, mikä mun mielestä Barkovilta puuttuu, kun verrataan esimerkiksi Prime Crosbyin, tai jos puhutaan siitä, että Barkov olisi joskus NHL:n paras pelaaja, on se, että Barkov ei ole näyttänyt sitä samaa hyökkäyspään vaarallisuutta ja yleistä räjähtävyyttä, mitä vaikka nyt esimerkiksi samalta pelipaikalta McDavid, McKinnon, Draisaitl ja Matthews on näyttänyt. Samaan aikaan se kolikon toinen puoli on se, että kukaan näistä pelaajista ei pelaa yhtä tunnollisesti omiin. Mä ymmärrän hyvin, jos Barkovin haluaa pudottaa tämän listan top 5 tuosta mainitusta syystä. Mä olen oikeasti sitä mieltä, että jos sä laitat 2 viime vuotena tuosta listan takaa Draisaitlin tai Matthewsin Floridaan, Floridas olisi tällä hetkellä saman verran Stanley Cuppeja kuin nyt, mutta eihän sitä voi varmaksi tietää, ja siksi tää lista on näin, mitä se on, ja mä halusin palkita Barkovin siitä, mitä se on viime vuosien aikana tehnyt, ja saavutukset siellä 4. 3. on Cale Makar. Helposti itselle NHL:n paras puolustaja, vaikka viime playoffeissa oli oikeasti aika huono, mutta sivutetaan nyt se. Sama mitä mä sanoin Hughesista, tää jätkä on muuttanut, miten pakin pelipaikkaa pelataan NHL:ssä. Ei samanlaista luistelijaa ole ikinä ollut pakin paikalla, ja Makarin kyky yhdistää tää liike sen kiekollisen ratkaisuihin, oli se sit veto maskin takaa tai oikein ajoitettu syöttö, on aivan älytön. Omissakin luotettavaa, ihan täys paketti, ja mun mielestä ylipäätään top 3 tällä listalla on karussa muista. Nyt rupeaa olemaan semmonen osa listaa, että en mä niitä heikkouksia enää löydä. Ja kaikki Stanley Cup-voittajat pitää kyllä mainita tällä listalla. Tältäkin herralta semmonen löytyy vuodelta 22. Niin kuin löytyy seuraavaltakin nimeltä, nimittäin siellä 2, Nathan MacKinnon. Mä näin MacKinnonin livenä Tampereella 2-2, ja mä olin aivan shokissa. Telkkaris kaveri on tietenkin ihan älytön, mut livenä sen nopeus, räjähtävyys ja yleinen vaarallisuus oli jotain, mitä mä en ollut ikinä nähnyt livenä keltään jääkiekkopelaajalta lähellekään. Mun mielestä Makarikin jäi vielä vähän MacKinnonin varjoon, ja edelleen nyt on kohta listaa, että en mä keksi enää pelaajista mitään moitittavaa. MacKinnonilla on älytön veto, syöttövalikoima, liike. Mä oon joskus kuullut kritiikkiä, että MacKinnon puskee pelin sisällä liikaa. Ja ehkä mä oon vähän samaa mieltä, että välillä vois Kinnoni tehdä helpompiakin ratkaisuja, mutta samaan aikaan mä arvostan sitä nälkää yrittää ratkaista joka ikinen matsi, missä tää jätkä pelaa. Kuunteletko Matthews? Siellä 1. Kuka muukaan kuin Connor McDavid. Ei varmaan yllätys kenellekään. Just sanoin kuinka shokissa mä olin, kun mä näin MacKinnonin livenä. Joskus halusin kokea saman Davidin kanssa. Ylivoimaisin hyökkäyssuunnan jääkiekkoilija, jonka mä oon ikinä nähnyt. Sä et voi opettaa, mitä McDavid tekee. Sen näkee kaikesta, että siellä on taaperosta asti pelattu lätkää ja opittu luistelemaan. Ja ihan kaikki pelin sisällä vaikuttaa tulevan luonnostaan. NHL:n paras luistelija ja yleinen vastustajan kusettamiskyky on niin naurettavalla levelillä, että siihen tarvii koko vastustaja 5 pelaaja kentällä, että tämän äijän voi estää. Mutta kukaan ei kuitenkaan ole täydellinen. Puolustuspäähän on vähän ailahteleva ja maalinteko ei tule ihan yhtä luonnostaan kuin voisi tulla. Mutta aika naurettavaa moittia äijästä, joka teki 2-2-2-3 runkosarjassa 64 maalia, että voisi olla vielä parempi maalintekijä. Mutta nyt ruvetaan vertailemaan jo kaikkien aikojen parhaisiin, jota tää jäbä voi joku päivä vielä olla ja onkin jo pelillisesti, mutta tietyt saavutukset vielä puuttuu. Siinä oli mun lista pelaajia, jotka mä haluan mainita. Jota mä mietin tälle listalle oli Rantanen, Nylander, Reinhardt, Eichel, Kaprizov ja Slavin, mut loppujen lopuksi toi 10 oli mulle aika selkeä, koska mulla oli itse asiassa aivan sama 10 viime kauden jälkeen, tosi vähän eri järjestyksessä. En kokenut, että kukaan tosta Pasternakin takaa olisi ottanut sitä paikkaa itselleen. Mä lisään myös, että mä en tykkää listaa veskareita pelaajien kanssa samalla listalla, koska veskarit on itselle aina lätkän tärkein pelipaikka. Se on vähän niinku yksilöurheilijan joukkueen lajissa, ja musta on ihan mahdoton ränkkää parhaita veskareita pelaajien kanssa samassa. Mutta kertokaa kommenteissa, mitä mieltä te ootte mun listasta, ja miltä näyttäisi teidän top 10 NHL-pelaajalista tällä hetkellä. Kiitos kun katsoitte, muistakaa painaa sitä subinappulaa, ja moro!